Luokka 4 voittaja Jesse Turunen ja Keski-Karjalan urheiluautoilija Honda Civic. Luokka 2-vetoisten yleiskilpailu voittaja Jesse Turunen ja Keski-Karjalan urheiluautoilija Honda Civic. Ja 2-vetoisten yleiskilpailun kakkonen, Kalle Asikainen ja Juvan urheiluautoilija BMW MK. Ja 2-vetoisten kolmonen ja paras leppävirtalainen Antti Pelkonen BMW 330 YM. Ja sitten puretaan palkintopöytää luokittain, luokasta yksi aloittain.